ajankohtainen studio. Ihminen on nyt lähempänä kuuta kuin koskaan aikaisemmin. Astronauttien Neil Armstrongin ja Edwin Aldrinin on määrä laskeutua muutaman minuutin kuluttua kuuhun. Siirrymme nyt seuraamaan suoraa lähetystä Apollo 11 kuuhun laskeutumisesta. Houstonissa Pasi Rutanen. Ja täällä Cape Kennedyn avaruusasema. Ihmiset kyselevät edelleen miksi, mitä hyötyä tästä kaikesta on ja yhä uudelleen miksi. Viimeksi kuluneiden parin vuoden aikana kuulennon syyt ovat